Joo. Paskalle kuvaama. Tuut vessaan mun kanssa. Kuvaava. Miten Jarkko menee? Pää on vielä kipeä. Pää kipeä? Mhm. Ai. Mitä Sami? Miten menee? Mitenpä taas? Nukuitteko hyvin? Erittäin hyvin. Voidaanko tässä semmonen MTV-krips? Krips-jakso, että esittelet sun asun. Asun mulla. Tää on potkuja asun. No niin, nyt ois toinen pelipäivä tänään, ehkä perjantaina. Mites minkälaiset fiilikset on eilisestä? Hyvät on fiilikset, vaikka hävittiinkin sit se toinen matsi janolle, mikä oli aika tiukka ja ehkä semmonen peli, missä osoitettiin niin kuin tosi paljon hyviä juttuja, mutta tosi paljon huonoja juttuja, mitä on tietenkin helppo fiksaa sitten, pääsee himaan takaisin tämän turnauksesta. Ei ollut mitään niin kuin suuria juttuja oikeastaan, mitä meni pieleen, mutta just tämmöiset pikkujutut. Annetaan entryä ja hävitään tommosia 5-4-5-3 tilanteita aika paljon, mutta ne nyt onneksi sille aika helppo fiksaa, että mun mielestä meillä aika muuten hyvin meni se peli ja oli tosi tiukka ja vielä ykkönen ja infi, niin se on tiukka matsi. Voi mennä miten päin voi. Se alku lähti, ei niinku pitäisi oikeastaan, että 8-0 johto janolle. Mutta sitten saitte kuitenkin hyvän comebackin niin aikaiseksi vielä. Niin mitä siinä alussa tapahtui ja miten te saitte sitten kasattua ittene vielä loppukiriin varten? Oikeastaan siinä alussa, kun mentiin 0-8 siinä teroilla, niin siinä oli aika paljon semmoisia rundeja, missä meillä oli etu, mutta sitten me mentiin antaa se etu pois aika useasti. Annettiin entryt ja ei käytetty kamoi mestojen klaraamiseen ja ei oikein silleen, ei menty silleen, saitillekin kun menee, niin sinne pitäisi niinku mennä tappaan, mutta me jäätiin vähän aina pööpöölle ja annettiin aikaa vihulle rototeen ja rauhallista niinku pelaamista siinä niiltä, että ne pystyi vaan istumaan ja venailemaan meitä ja sitten tietenkin jotain klutse ei taisi muistaakseni olla siinä, mitä ne voitti, mitä ei olisi pitänyt. Sitten se vaan lähti vähän käsistä, niillä oli hyvä raha siinä ja jotain hyviä kaalleja tuli kans siellä. Että tehtiin kerran mennyt täyteen A-stackiin rundin alusta ja sitten taisi pari kertaa meillä mennä joku takukin pieleen siinä muistaakseni. Mut oikeastaan ei siinä, mä tiesin koko ajan, että ei siinä ole silleen mikään hätä. Jos me saadaan niinku kaksi rundia, niin niillä ei ollut kuitenkaan niin vahvat rahat, että ei pystyisi rikkoa niitä. Ja oikeastaan piti vaan niinku muistutella itselleen, että pysyy vaan rauhassa ja ottaa sen rundin kerrallaan, että me oltiin kuitenkin tosi hyvissä tilanteissa aikaisemmissa rundissa oltu. No oliko siinä, tai taisitte ottaa timeouttia siinä jossain 8-0 tilanteesta jotain, mitä te kävitte siinä läpi ja oliko siitä sit apua, että saitte kuitenkin fokuksen pidettyä? Niin. Muistaakseni siinä timeoutilla, mikä me otettiin, niin ei siinä tainnuttu oikeastaan muuta silleen keskustella. Oli semmoinen vähän rauhoittelu timeoutti, että semmoinen, että ei oikeastaan Mikkokin taisi sanoa, että ei tässä ole vielä niin kuin mikään hätää. Että meillä on kuitenkin toiminut aika hyvin, mitä me ollaan tehty tähän mennessä niin kuin alkurundista, mutta sitten ne loppurundit on mennyt vaan vähän pieleen. Et jatketaan vaan samaan malliin, että meillä oli kuitenkin tosi hyvin juttuja siinä koko ajan. Että kunhan ei vaan aina sitä entryä takas, niin kyllä me voitaan niitä rundeja ja sitten me taitettiinkin voittaa sitten joku 4-5 rundia putkeen. No minkälaista tuli pelaa laneissa pienen tauon jälkeen? Hauskaahan se on aina pelaa laneissa. On se paljon kivempaa kuin netissä. Oli vaan vähän bugeja tossa noissa setupeissa, kun ei oikein kuulu hirveän hyvin mitään, kun oli jotkut Valorant-turnaukset siinä meidän takana. Ei tainnut Janilla vissiin, Jani ei tainnut kuulla oikeastaan mitään sen koko pelin aikana, mutta tänään pääsee stageille, niin ei pitäisi olla sitä ongelmaa sitten siellä.
Se varmasti. Emme lähdä nyt Ruotsista. Nyt? Nyt sitä Ruotsista. Aivan, no mitäpä muuta. Kuulinkin on valkoinen siinä. Se on varmaan parempi kuin tää on. Nää on tosi... Tää mun ja Sanni on vähän tämmönen tuhmu. Heitä niinku tuohon. Tuohon varmaan vielä sitä kanssa. Tässä on joku kohtauksessa. Tästä musasta vai? Tää on vähän... Tää hittaa luihin ja ydimiin. Hittaa differenttiin. Hittaa differenttiin, niin me ollaan. Eikö niin Vegas lätsä? Niin se oli Vegas lätsä. En mä tykkää enää oikein pitää lätsää silleen muuten kuin vähän väärinpäin. En mä tykkää silleen... Mä en tykkää pitää eteenpäin. Suomen Andrew Tate pitää kaiken väärinpäin. Eteenpäin. Pitääkö se bokseritkin väärinpäin? No en tiedä, ei semmoista räppikättiä voi oikein pitää. Jarkko, minkälaista oli olla Meet & Greet? Oliko toi sun ensimmäinen vai? Oli ensimmäinen. Jännitti ihan se. Miltä tuntui nähdä faneissa? Ihan siisti. Ei siinä. Sitä terkkui faneille. Terkkui faneille. Kehitys on kova. Kumpi voittaa, Sami, kova vai Ense? Pitää kysyä joltain muulta, mä nukahdan nyt. Jarkko, kumpi voitti? Eikö tää vaan bias, että sä kysyt muulta? Niin, no joo, sillä on kato tietotaitoa. Niin, mulla on tietotaito. Kumpaan suuntaan se on bias, en mä tiedä. No, mitä sä luulet? En se akademi. Antipatia. Mehän päästään kohta pelaamaan. Mulla alkaa laittaa niinku... Hakee reppuja. Tää ei kauan enää kestä tää homma. Tää oli hyvä, kun meillä oli joskus savukoulu silloin Gotsentilla. Se meni vähän samanlaiselle, että joku oli silleen, että osaatko sen savun? Osaan. No näytä. Eikö näytä sä itse, että sä osaat sen. Sitten se tyyli toinen, että joo, mä vaan testasin sua. Todellisuudessa ei varmasti tiennyt. Se on yleensä semmonen 60, niin sitten ei tarvi niinku periaatteessa pelata DM. Mutta sitten jos on vähän alle, niin sitten kun pelaa DM, niin se on sama asia. Aika laitetaan semmoista. Miksi tätä samaa fragia muille kuvataan nyt koko ajan uudelleen? Tuli äkäinen fragi. Silleen, että pääs selkään bossilla ja venas 2 sekuntia ja sit paino. Ja kun on unohtanut klippaa niin hyviä hailia, ettei ne voi näyttää jotain. Vähän tästä vähän ottaa hommasta. Vähän tanssii, väkijöitä. Just noin. Maro. Pysy. En mä itekään tiiä. Toivottavasti. Joo, mä jäädä kattomaan. Kannattaa. 20 minuutin päässä. Täällä on timeri alko. Pitää mennä. No aika... Joo, näköjään. Aika 35 jo. Ei hirveetä lämpöä kerkeä ottaa. Suoraan servulle. Tää veri kiertää. Täällä on punaa kuvaa. Paljon päättyy, Jons? 2-0. Onks munahan se on? On. Saks muna on? 16-10 ja 16-0. Mitkä ees fiilikset ennen peliä? Ihan kiva. Toivottavasti vaan ei oo näin kirkkaat valot. Tää nimittäin ei oo kovin kiva pelaa silleen, että sä oot jo valoissa irlis. No Jake, onks pää kipeä vielä? Teippii! Alkaa parane. Tää jalka on näin tyhmä. Ei pysty laittaa mitenkään järkevästi. Näissä helposti unohtuu. Onks puhdista? Kenellä? Se on tää vitun näytön vitun paska johtaja. Ja ne menee tossa mun hiirenjohdon kanssa pistessä. Ja siinä voi käydä välillä sitten silleen, että yhtäkkiä mun aimi vaan pysäkkii. Mikä tää on? Tää on se minkä sä annoit mulle käteen. Anna mulle. Odota, anna mene. Niin, no tää on sentään jotain. 4-4 se. Pitäis suosia aina Tero-puolta jonkin verran, mutta tää Nahti... Oi. Mutta pitääkö Conquer suuntaansa? Lähteekö kääntämään? Tuikku tulee kohdelle X7. Viimeistelee yhden näistä heikennetistä pelaajista. Se ei pitäisi olla kuitenkaan vielä kääntämään ainakaan täyteen epäonneen. Savu lentää banaanista kohti B-saittia ja toinen... Niin ei saa vielä tuplat! Hyvänä aika taas! Tupla myllyttä toistamiseen, kun X7 pitää yksin B-saittia hallinnassa. Okei, yksi parhaista Nahti-kierrät, mitä on kyllä aikoihin nähnyt X7ilta. Tekee siinä paikkaan, tekee noilla naateilla joku 300 damagea yhteen kierrokseen.
Tää on aivan posketon tää Xeveniltä. Jokis naateesta se jää sitten vähän vajaaks, Parko, tää on sun avaamassa kierrosta. Ja on se kyllä kaikki Lasparko. T-risteyksessä, banaanissa, häpseissä välillä. Läkää joka puolella karttaniin tekemässä. Ei Xeveni ei enää saa actionia. No, Mikokin. Siinä ihan rehtis golttihaasto nähtiin. Viis vastaan nelonen. Ja vaikka ei ihan optimaali osta tietenkään havulla on, niin tässä on kyllä nyt hyvät saumat. Tällä kerää klousata. Homma naatit lentelee sinne B:lle. Itse asiassa mielenkiintoinen versio tuohon saitin etään lentää yksi, joten räppiä päästään tekemään kohti Raksaa. Edi poimii sieltä Aerialin ja sen jälkeen jää vaan odottelemaan Elferikin. Tässä yrittää vaan kuunnella, yrittää olla palmiina ja kyllä kykenee X7in sieltä nollaamaan. Mutta sen jälkeen saitilla Edi ei saa enää tuota toista enempää ja kaksi vastaan yhteen. Ota jopa syvempi, tää on. Pääsee ykkösen päälle. Noin! Teillä on 10 paljon. Mikäs oli sit? Ollaan siihen hereillä, että ne ei osaa rotatea oikein. Ne on välillä väärissä paikoissa, niin ei yllätytä eikä sille ihmetellä silleen kummemmin, että ne on väärässä paikassa. Ne on nyt sattuu vaan olemaan, kun ei ne... Niin ei kannata silleen, niin koska... Ne ei todellakaan ole siinä meidän ideassa. Siis ne saattaa olla vittu. Me tapetaan B-mies, niin vihu ei reagoi siihen mitenkään, että me vedetään B-splittiä. Me voidaan tehdä se vaikka 30 sekunnin niin kuin silleen vitun rauhakselta. Ne saattaa olla, ne ei vaan tuu sieltä. Ja jos noin pistää liikaa, niin se tulee päälle. Me on vähän vaikeuksia sieltä hengen puskeen. Niin sitten vaan ruvetaan rauhoittaa ihan vitusti. Ihan rohkeasti, ihan hirveä rauhoitus. Se voi melkein alusta asti jo pelaa sille. Niin. Jesselle, tiedätkö, jos niillä ei toimi se sekoilu, niin niillä alkaa sellainen pikku epätoivoa. Sitten me mennään suoraan. Sillä ne yllättää. Tulee alas meidän haku ja sitten me nukahdetaan periaatteessa. Tai joku, että nukkaan. Niin, otetaan vaan ne, otetaan sille möllöllä kulmat pois, sit valo. Ihan perusotolla vaan. Yläpimeä suulle tulee, savu tulee myöskin paloon. Zeni starttaa, vaihtaa kulmaa, Sparko auttaa, ampuu Ediä selkää. Ja kun Elferin tulee ulos, kaataa Zenin. Marko jää kumminkin savujen taakse, yllättää Jelon, kahteen vastaan neljään, pitkät aikaa havulla on pelaaja johto ja se on vielä kahden mentävä, tuikkuja paljon loikkaa ylös, mutta mikä myöskin menee toisen suuntaan, hän ei näe yhtään mitään, Elferni saapuu lähelle, on hyötynyt välin, Sparko tarraa, voittaa Elferni, jättää Jusikin yksi vastaan neloseen ja Sparko hakee vielä tämänkin, on nyt aika alkaa maksamaan kalavelkoja. Se olisi 4K Sparkolta. Pelkoma. Tuulis tulee B, lentää siihen Noville jälkeen tukituikkoa, tulee taustalta ja Sparkolla on nyt herkuttelu hetken. Ja kenties jopa kissan päivä, Teresi, oh. Kaikki tulee tähtäimeen! Sparko, järsyttävää toimintaa. Koko ajan tää tuntuu varmasti siltä, että vaatii enemmän ja enemmän. Sami Olomas aina voimisi vielä! Selviytymiseen puhavulla, kun Sparko päädä selkään kautta Jussiksi, Edi joutuu yks vastaan viitoseen. Oliko Sami helppo? Kevyt. Ei ollut ihan se 16-0, mut... Miten toi dusti meni sun mielestä? No, aika röökistä settiä. Siinä oli tosi paljon. Tosi hyviä rundeja oli Tervolle, mutta sitten oli semmosia rundeja, missä mua ei kuunneltu 3 rundia putkeen midroundissa, niin sitten se vähän pusahti siihen ne rundit. Mutta ei siinä Tervolle oikeastaan muuta ongelmaa ollut. CT:llä annettiin eka 3 aseen erää, niin entry. Niin pelattiin 4-5 huonoilla rahoilla, huonoilla kamoilla. Oli vaikeet eriin, ne pelas hyvin ne rundit. Mut sitten mä tiesin, että jos me saadaan yksi rundi, niin me pystytään taas comebackkaan siitä tilanteesta, ettei vielä ressa leikata. Moro, moro. Hyvä peli oli. Ainakin katsojille viihdettä, kun se on tommonen vääntis. Jos olisi ollut 2 mappia samanlaista kuin se eka, niin ei se olisi ollut kellekään hauskaa. Kivempi se on vastustajallekin. Kun saa konfidenssia ja saa lanikokemusta ja väriä. Nää. Nimenomaan.
No niin, Jesse. Mentiin semifinaaliin. Mitkä on päällimmäiset fiilikset tuota päiväpelistä? Päällimmäiset fiilikset on ihan hyvät. Vähän yllätty tuosta, että tuo Dusti oli noinkin tiukka. Mutta se vaan johtui siitä, että noi pelasi hyvin ja osui niin kuin monta semmoista tärkeät duelia. Ja ne sai vähän rikottua meidän rahoja ja kontrolloi sitten ihan hyvin jossain vaiheessa peliä. Mutta siinä kävi taas se, että ei luovutettu comebackista takaisin. Ja sitten naulattiin se sitten loppuun. 14 entryä tuohon peliin. Millä fiiliksillä? Aika kivoilla fiiliksillä, että osuu aika hyvin. Miten sä sitten osuit tänään niin hyvin? En mä tiedä. Santeri antoi tommosen pikku niskahernoa ennen peliä ja puranat oli vedetty naamaan, että migreeni lähti. Ja en mä tiedä. Ihan normi rutiinit ja tatsas vaan tänään. Miten sun omat pelit? Mikä on ollut oma formi tässä torstai- ja perjantai-aikana? Mun mielestä ihan hyvä, että silleen bootcampissa kun pelasin, mä pelasin niin kuin aika paljon semmoista supportivea silleen, niin kuin annoin enemmän just poikien loistaa ja tälleen, mutta nyt mä oon itse fiilannut sen heti tällanissa, että nyt kun osuu, niin nyt mä annan niin kuin sitä luotia niin sanotusti sinne vastustajan suuntaan nyt sitten enemmän, ja itsellä on ollut omasta mielestä just hyvä formi, että kaikki pelit on mennyt tosi hyvin. No miten sitten huomenna? Into the Breachia vastaan semifinaali ekana ja sitten finaali vähän illempana, niin mitä sä ootat peleiltä ja mitä pitää tehdä, että sinne finaaliin mennään ja se voitetaan? No huomenna on kans tämmönen joukkojen vastas, joka ei ole pelannut yhdessä edes kuukautta pidempään. Et meillä on vähän sama homma tällä poppoolla, että molemmat ollaan aika uusia. Ja mä odotan, että me kyllä voitetaan, koska meillä on paperilla muutenkin paremmat pelaajat. Ja me ei olla niin kuin luovutettu yhtään, että vaikka ollaan oltu niskan päällä, niin ollaan kyllä oikeasti kammattu hyvin takaisin. Ja se vaatii sitä, että huomenna on vaan vähän vielä parempi semmoinen niin kuin fokus. Vähän meidän intoa pitäisi vähän niin kuin jarruttaa, kun meillä on ollut hirveä semmoinen alkuinto, että me juostaan niin kuin dueleihin ja taisteluihin silleen, että on siistiä ja silleen, vaikka oikeasti niin kuin, se on niin kuin totta kai hyvä juttu, että on innokkaita kaikkea, mutta se on just, että alkuun niin kuin pitäisi vähän niin kuin höllää sitä, että sitten saa sitä rutiinia helpommin ja sitten oppii semmoista niin kuin metodista pelaamista, eikä vaan niin kuin mennä ottaa sitä rehtiä niin sanotusti. Se vaatii vähän sitä huomenna, että kun on semmoisia pelaajia kuitenkin myös, jotka ei ole kokenut niin paljon vastustajilla lanissa, ja meillä taas on kokemuskin siinä isompana etuna, niin veikkaa, että meidän pitää itse vähän rauhoittaa sitä, että meidän pitää näyttää niille, että me ollaan se kokeneempi porukka, ja sitten me klaarataan se. No miten sitten, kun noista setupeista on ollut paljon puhetta ja ei oikein tunnu omalta setiltä toimisi pelaa, niin onko sinua haitannut yhtään? No joo, itse asiassa tuolla Stagella oli paljon helpompi pelaa justiinsa, kun siellä oli semmoinen näytönjalka, että niinku pystyy saamaan oman peliasennon. Että siellä Off-Stagella oli aika vaikea pelaa itsellä ja se näkyy ehkä siinä pelaamisessakin. Haluaisitko lähettää sinne sun kotikaupunkiin Liminkaan jotain terveisiä? Terveisiä Liminkaan. Mitä vittua saa? Jos me päästään jossain ulkomailla johonkin hyviin laneihin ja vähänkään pitkälle, niin voidaan kaikki pelaa kissakorville. Sitten kun päästään majoreille, kaikki pelaa kissakorville. Siis kun semmoiset kuulokkeet olisi, missä olisi, niin siellä joutuu käyttämään nappeja. Niin... Oliko tämä lupaus? En mä sanonut mitään, Jesse. Eli tämä oli lupaus. Joo. Mä ihan varmasti servulla. Servulla. Nyt oli kuuma. Kuuma? Joo, nyt oli kuuma. Hyvä Sami, te voitatte! Miltä Sami tuntuu, että sulla on näin rankon joukoon tullut paneen kattoa? Oikein hieno homma. Otto. Into the Breach vastaa Havu. Kumpi voittaa? Mitkä vapit? Mä en muista. No niin, no Havu voittaa. Jos jonkun Havuta nostaisi esiin, niin sen olisi aika paljon impaktia niiltä pikku väijytyspeleiltä. Ja tuohon viimeiseenkin kierrokseen kyllä hienosti pääsi livahtamaan alas ja yllättämään sieltä pelaaja. Nyt sitten tietenkin ITB hyökkäämään Havu pääsee mukavammalle suotusammalle puolelle ja siellä on helppoja maalitauluja pihalla. Miten ne hidastui noin paljon?
Tuossa vähän mietin, että miten Zenillä on tilastoissa ollut ihan jäätävä määrä flash-assista, niin varmaan ne jostain tämmöisestä tulee. 4 flash-assistia Zenille tuolta kierrokselta. Xemen haluko tosiaan haastaa, toi on vaikee. Kulma, mutta Marko tulee jää samaan! Ottaa tuplat yhdellä skouttiin laakilla! Ada pääsee plänttäämään pommi, laittaa siihen savu eteen, joten pommiplantti on varma. Sillä ei kovin suurta merkitystä kuitenkaan rahojen suhteen, mitä Itutopritsillä on. Mutta kyllä sieltä havu saa sen lopulta sen ensimmäisen pakkovoittokierroksen hoidettua. Draken ottaa seuraavan äärellä yhtäkkiä X-Men Dotojaa 2-3, se on pakkovoitto 2-3, X-Men ottaa yhden, Dotojaa 1-2, löytää rastin, mutta tietääkö pommin sijainti? Pitäisi tietää kyllä, mutta ei tiedä pitkään, koska Doppola on se hallussa, ja Doppo voi tehdä tässä nyt mitään, vaan Doto joutuu nyt arvailemaan. Doppola on tässä nyt voitoavaimet käsissään, täytyy tehdä valinta, avaa ove, Doto pitäisi kuulla tuo, ja kuuleekin, lähtee etenemään ja oikeaan suuntaan. 1-1 kartasta, Doppo jos tämän voittaa, niin Into the Beach vielä 16-14, että Doto haluaa jatkoa ja nähdä. Savu on pommin päällä, Doto laittaa pommin purun kiinni, Doppo lähtee etenemään, mutta... Ja nyt on Draken vastaan 2, yhden klutsin jo hoidellut. Tuleeko vielä seuraava tältä taitavalta ruotsalais-pelaajalta? Sparko tulee pommille, mutta se on helppo Frankin Drakenille. Lähtee peruuttele, mutta X-Neve metsästää Saisa loppuun asti. Aikamoisella raivolla painaa siellä päälle. Ehtii purkaa myöskin pommin. Kyllä tässä alkaa olla mielipelit. Mielipelit aika tapissa kieltämättä, kun 50 kierrosta on rikottu jo kokonaismäärässä. Hallipusku lähtee käyntiin, sillä Draken saa tiputettu Zeniin. Ja Doto on edelleenkin hallin lattialla hyvässä valmiudessa. Tosi pehmeäksi on saatu sekä Doppo että Adam, joten tästä pitää saa viimeisteltyä näitä tappoja. Vaihtaa USP, ei saa kuitenkaan siinä tiputettua. Ja Doto enää Doppoa kopista. Ja yhtäkkiä X-Men jää 1-2, se on pakko voitto 1-2, ja siihen ei pysty enää ees Laasassa Sami. Nyt kun me mennään tietokoneella, niin te kaikki luette sen overpass. Te luette sen oman roolin, mitä siinä lukee. Nyt kun mä sanon sen takuun, mä sanon sen aikaisesti siinä freestylella. Ja välillä en saata sanoa, mutta pitää keksiä jotain muuta. Ja luette uudestaan sen takuun siinä freestylella. Ja sitten tehdään se taku niin, tiedätte mitä te teette. Kyllä. Me ei pitää olla vaan aika vitun hereillä. Vaikka mä oon lakattu vittu 3 UG, niin siellä on vaan 4. Noi on ihan sekasin. Ne eksyy väärin paikkoihin. Sinne tulee päällä. Meidän pitää ehkä enemmän vaan gruppaa noissa. Niin pitääkin, koska siinä kävi just silleen, että me saatiin vitusti entry. Sitten meillä alkoi hyytyä silleen laidoilta. Niin meidän pitää vaan lyödä silleen kasaan ja sitten mennä. Taas kerran. Ihan mahtavaa, nähdään se jo pitkästä aikaa. Ei vaan komentuu ja lihaksetkin näköjään kasvaa. Mä oon kuin viini, tiiäts. Sä oot kyllä viini, parannet vaan vanhetes. Näin no, nyt pitää mennä pelittelemaan. Aina hyvä kolmannen kierroksen nosto hetkonen, sieltä tulee Doto vaan monsteri savusta läpi. Hyvät protokollat ja Doto aistii vielä, se on joku kuudes aisti, jolla saa Dobon tiputettua tässä DM-miesten taistelussa. Mutta kyllä tässä yllätyksiä tulee puolin ja toisin, kun Unreal noudataan konnektorista pois. Kavereitakin löytyy ympäriltä, sieltä ne molotovit lupee lentelemään kohti lattiaa puoli minuuttia. Sieltä tulee Zen esiin, vähän kiusallisia ajatuksia. Nähdään, kun rasti pyyhkäsee saitiin auki. Sparko kuitenkin rekalla, täällä oli 3 pelaajan havulla odottelemassa. Ja sen avulla tää menee rastin heikon näköiseen tilanteeseen. 1-2, tietenkin Sparko heikko, 20 HP. Dotolla on paljon enemmän, mutta Sparko ei löydetä savusta. Hän vaan istuu siellä, vaan odottelee. Kärsivällisyyttä riittää. Joten nyt aletaan ottamaan niitä 1-1. 5-5 riitekki käyntiin. Adam ottaa ensimmäisen, X-Men ottaa seuraavan. Ja 4-3 pääsee CT jatkamaan, kunnes sieltä Zen pääsee noukkimaan seuraavan tapon. Ja yhtäkkiä 2-3 on jäänyt Draken ja Adam. Draken myös äärimmäisen pehmeänä siitä alkukierroksen väännöstä lähteellä. Joten vaikeeks menee, kello käy todella lujaa. Ja nyt Draken tiedostaa tilanteen. Pakko lähtee vaan karkuun, vaan Zen ei anna mahdollisuutta ees siihen. 3 tappoa Zenille tällä pistolikierroksella. Ja havu johtaa 11-5. Reikä siinä savussa, josta Draken pääsi haastattu tekemään. Sitten löytää vielä Sparkon ja treidii, kun yrittää aerialin. Draken pistää tämänkin yrityksen tylysti tonttiin. 2-4 Zenille ja X-Menille. 2-5 alun perin. Ensimmäinen tappo kuitenkin Zenin toimesta otettu. Ja Saitille kun päästä, ei ole vastustaja, mutta loistavaa laakin. Zeniltä tekee tästä 2-3. Älyttömän tarkka kutin Zeniltä, ja miten on vielä valppaana siihen. Nyt on vielä mahdollista, Zeni ei ota damagea vastaan, joten täydellä HP:lla pääsee sitten ottamaan seuraaviakin dueleja. Uusi pankki, savu sieltä, ne liekit alkaa lentelemään CT-puolelta, tuikut kenties kohta myös taivaalle. X-Men spottaa kulman, Hedu on kohdillaan, tääkin on täydellinen taistelu havun pelaajalta. Zen hakee vielä lisää!
kello käy. 4-3 Into the Fridge eduksi. Liekki rentää reilustikin. Adamo kuitenkin aivan tuikussa. Arjan rankaisee tästä. Se 3-3 käynnissä. Pommi pitäisi päästä lyömään pikkuhiljaa kiinni. Yhtäkkiä Cypher rake 2-2, mutta Exeven jää sieltä lähtee Into the Bridgein pelät mönkimään saittiin kohti. Sen kuulee nyt askeleet mutkasta. Kuulee, että P-Pomin paikalle on tulossa hyökkäys, mutta yllätetään housut kintuissa, kun Doppu hyökkää Monsu-putkesta päälle. Ja yhtäkkiä Sparko ja Exeven etetään 2-5. Eka tapo Exevenille, mutta Draken on välittömästi treenillä, joten Sparko tulee. Harmittaahan se. Siis ei siinä muuta. Siis, jos me oltais hävitty vaikka toi Mirre siitä joku 16-5 tai jotain, mutta vittu toi oli meidän matti. Mm. Vittu hyvä. Kiitos. Hyvä peli oli. Niin on jo niin. Bangerien saattelemana. Mitäs Nuke, varmaan me saatiin enemmän entryä kuin ne. Me sai 30. Ja me saatiin 22. Ai Nuke. Joo. No se ei ole paha. Mutta se on. Siis 24-11. Mm. Ei tosta ei tarvitse puhua yhtään, koska toi, toi keskustelu ei tule menee mihinkään. Se ei, sen mä oon vihainen Samille siitä. Mitä. Mä vaan ite mietin just silleen, että kun se oli se, tiedät, semmonen jokerijärä, että mä sain ihan saatana aikaiset ne entryt, niin mä olin ihan vitu hypeis. Mm. Mä oon vaan aina niin vitu huono häviä ja en mä silleen syytä ketään ikinä noista. No assi. Niin jo. Ei nää merkkaa vittu yhtään mitään. Aika kirvelevä väliarratappio takana. Ei varmaan tunnu hyvältä, mut avaa vähän, et mikä meni pieleen ja mitkä tän hetken fiilikset. No, oikeastaan Teroilla molemmissa kartoissa, niin kaikki mitkä pysty menee pieleen, niin meni aika pitkälti pieleen, että unoheltiin vähän savuja, unoheltiin takuja. Niin ei siinä oikein päässyt silleen mitenkään kunnolla siihen peliin Terona ikinä mukaan. Ja tota, entryjä annettiin tosi paljon vieläkin. Ja se oli vähän tämän turnauksen teema oikeastaan nyt niin kuin noi asiat. Mut tää on tämmönen projekti, mikä tää on niin alussa. Me ollaan ehditty pelaa vasta 10 päivää präkkiin. Ja en vasta oikeastaan kunnolla, niin oli toi bootcamp, missä pääsi bräkkäämään ton 4 päivää. Et ei voi odottaakaan mitään ihmeitä. Ja se on vaan niinku tajuttava silleen, että ei pidä ottaa liikaa stressiä tästä assyystä. Et tiedostaa se, että minkälaisessa tilanteessa me ollaan tällä hetkellä. Ja koittaa vaan sitten parantaa siitä sitä. Meillä oli paljon hyviä juttuja myös. Meillä oli tosi hyviä comebackeja. Meillä oli tosi hyvät CT-puolet kaikissa kartoissa. Tuosta on mun mielestä ihan hyvä lähteä rakentamaan. Miten sun oma henkilökohtainen peli? Olitko sä tyytyväinen ja mitä asioita on kehitettävää vielä siinä puolissa? Olin mä mun mielestä aika tyytyväinen mun omaan peliin. Mulla oli vaan pikku bugi mun näytön kanssa noissa. Tos Conquer ja sit tos ITB-pelis, kun se ei, oikein CS ei pyörinyt silleen kunnolla, mutta sit mä sain siihen vikaan karttaan vaihdettua sen näytä, vaikka nyt ei mennytkään ihan putkeen, mutta tuntui vähän paremmalta pelaa, mut kyllä mä oon aika tyytyväinen siihen, ja oon tyytyväinen aika moneen muuhunkin asiaan siinä mun pelissä, että jotkut kallit oli tosi hyviä, ja mulla oli niinku Mikonkaan silleen hyvä idea niinku siitä, että miten me halutaan lähteä siihen peliin, ja meidän aika hyvinkin aloitettiin noissa kartoissa Teroilla tässä ITP-pelissä. Saatiin hyvät aloitukset, mutta sitten se vähän siitä kärähti. Minkälainen kokonaisuuteen oli tämä Assembly-tapahtuma sulla? Assemblyt oli kivat. Niitä ei pari vuoteen ollut. Pääsi näkemään taas vähän faneja ja pelaamaan LANissa CS. Mullakin on pitkä aikaa sitten viime offit ollut. Viime joulukuussa, niin oli hauska päästä pelaamaan taas pitkästä aikaa ja ihan mukava kokemus. Hei, te vielä jotkut pikat terkut sitten faneille. Terveisiä sinne faneille, että tää on vasta alkua ja tarvii aikaa, että saatan rakennettua. Että tässä on oikeastaan koko pohja pitää rakentaa ihan alusta asti, kun ei ollut kuin 2 alkuperäistä pelaajaa tosta Linarista. Niin se vaatii omaa aikansa. Ja
meillä on kyllä tosi motivoituneet tyyppejä tekemään sen duun. Noista faneista itse asiassa tuli vielä mieleen, että tuolla oli yleisössä aika kova meininki ton vikan pelin aikana just. Kuulitteko te sitä ja saiko siitä niinku lisää energiaa tai vaikuttiko se peliin millään tavalla? Kyllä me kuultiin. Siellä oli paljon havuhuutoja ja paljon tsemppaamista ja se on mun mielestä aina tärkeää ja tosi siistiä. En muista aikaisemmin, että olisi ollut noin kova meininki tuolla yleisön puolella ja noin kova kannustus niin kuin omaa joukkuetta kohtaan, niin se oli tosi kiva.